mua vituttaisi olla killerinä tässä kentässä. Tää on pallet, helvetti. Reitti. Reitti. Ah, se on tuo. Rannut kiitos. Ryhdyn sitten tekemään. Miks mulla hakkaa sydämen? Varmaan se randomi on aika lähellä sinne myös killeri. Mitä? Eiku, oh, sydän hakkaa noin kovasti, pakko päästä lääkäriin. Oh. Mulla on sydänkohtaus tulossa. No, ne on päinvastaisessa päädyssä nyt joku minä. Meni näkymättömäksi. Hukkasko se sitten se randomi? Se ainakin hiilaa itse tuon randomi tällä hetkellä. Olla. En nyt se lähti taas juoksusradun. Mulla löysi tämän kerran. Onko Satu tekemässä omaa geneensä? Kyllä. Kuulussa velis. Joo, mulla on melkein valmis kans. Onks Tatu sua lähellä vai? On aika lähellä, mä se ihan läheisyys kohdalla noista. Joo. Mä päätän tehdä sillä, että mä tuun sinne backupiksi. Tää nyt ei barbecue and chili ikään vaikuta muuhun. Näkymättömäksi tuossa mäellä on. Näkee mut melko varmasti. Näki mut. Jep, mun luokse tuli. Lähti tän takas. Jep. Vähän niinku tarkoituksella. Joo. Huomion tolta. Se lähti sen tän sun perään. Joo, taisi ku kaatas sut, Tatu. Mä oon tässä samalla talolla, missä sä oot tullut tänne sisälle. Siitäpä, mä hiilaan. Mitä vittu? Näit sä? Siis silloin... Teppu. Kukaas jotenkin ous. Niin, mä olin silleen sisällä, mut sit se kukaas mut takas tänne ulos. Joo, mulla on käynyt pari kertaa se. Se on tässä! Oh, fuck! Run, bitches! Oi vittu. Jaha. Jaa, se on minun peräs. Näköjään. No! Daddy! Tulee oli. Fuck! Sais tunna tuossa. Ootko Matti miss? No mä olin vähän just tuolla missä tuli gene äsken. Jos sä oot sen nosturin lähellä, niin mä oon tulossa. Mä oon nosturin alla. Se meni näkymättömäksi. Eikä menny. Ei mennykkö. Se on tossa talossa. Joo, lähellä. Nyt se meni näkymättömäksi. Mä hiilaan sut tällä medkitillä. En käytä instahiiliä. Mä ei tarvit tää. Okei, no nyt mä pistän sut. Jep, pistän nyt sut. Minä oon siis tämä, joka sua hiilaa. Ai jaa, mitä vittu. Ai niin, jos on tuohon. Eikö no vitu outo on tottu, että joku pelleellä, millä ei yleensä pelaa sitä. Jep. Jaha. Oh fuck. Röyti randomin kaapista. Tehän Samu sä... Mä teen tänne. Joo. Mikä on auttamalta. Lähestys tässä. Killeri tulee kyllä vähän niinku vastaan. Ei se edes lähde poikkeen tuu. Pyörii vaan tossa nyt. No mulla on instahiili tässä, että... Ei
skeneen. Se on ihan tossa. Kämppii sen nyt tyyliin. Joo. Kauten. Yes. Aha, failas. Hyvä, hyvä. Mutta... Mä tuun hilasko. Eikä tarvi, mä vedin instahiilillä se ylös. Okei. Okay. Eiku tatu oli tossa, joo, tatu. Tota se on vähän niinku nyt mun perässä. Ei nyt, ei tähän, ei niin tähän ei nyt, mennä ei. Vitti. Se ei ihan lämmennyt tota silleen, että tuli instahealilla, otin se saaliin pois. Oh, get one. Samu nyt. Tässä. Se on sun perässä. Se on mun perässä. Ah, okei. Okay. Mä oon tässä. Mä näen koko ajan sut teidän aurat, niin ei mitään. No mennään ehkä se viimeinen kerta. Joo, se voisi olla tota ihan tarpeen, koska tota... Mulla olisi se adrenaline, että... Joo. Pääsin eroon. Nää kahdestaan tätä. Missähän se vittu randomin? Hei, terve. Se ei oo nyt toista... Ei ku tossa se tulee. Se tulee, se tulee, se tulee. Ei jää tähän lähelle. Siltä mä otan, että... Loppuks tuon palletin. Ei potku sun kene. Ei niinku se lähti mun perään. Joo, tulee. Mennä taas keneen. Sä seuraat sitä koko ajan? No, silleen mä kävin sen silleen enää ees, mut se ei silti vaihtunut koheen, että sinne. Nyt meni näkymättömäksi. Nyt on taas näkyy. Teskää se kene! Teen koko ajan. Just sitä keneä, missä äsken oli, älä juokse tänne sit. No pakko, mun on juosta poispäin, missä tuo on. Se, se on näkymätön taas. Mä saan tän ihan just. Joo, jes. Niin adrenaliini aktivoituu mulla sitten. Mä pääsen full HP:ksi. Yes, thank you. Ja se killer on muuten tossa sitten. Jep. Hatch on sitten tässä säkin vieressä näitten ihme traktorin kanssa. Aha, otti minut kohteeksi, haistu vittu. Tatu, oksa ovella? Oo. Onks se niinku tän ison rakennuksen luona? Tää puuhökkilin luo. Okei, joo. Samu, täällä just toisessa päässä kenttää, kun missä äsken olit, ois ovi ihan just auki. Joo, se on minun perässä edelle. Vittu. Hyvä, hyvä, hyvä. Sä oot noin lähellä. Juokse, ovi on täällä. Ovi on täällä. Täältä, juokse, juokse, juokse. Come on. Tässä on pallettikin vielä. Tatu! Vittu. Nyt pitää päästä puolelle. Niin, mä juoksen ulos, mä juoksen ulos. No nyt ei ihan mitään. Ui saatan. Huhhuh. Easy. Ois mean. Mitä vittua? Blood Party Streamer. Niin just, rank 20 killer. Oho, niin kato olikin.
Mitä vittu? En tii, se matchmaker on välillä vähän persi. Jos on joutunut oottamaan pitkään matsia, katoin, niin sit se vaan on heittänyt meidät sinne. No niin, mutta kyllä säkin nyt on saattanut katsoa sinne mitään vittua, että rank 1 survivor. Joo, no ei se huonosti pelannut kuitenkaan. Että no niin, ei silleen, että ihan hyvin saisi lukaattua meidät. Kyllä, että niinku, siis hyvin se pelasi. Ei sen puolella se kämppyminen oli vähän tietenkin se näki se ainoaksi mahdollisuuksi itselleen enää siinä kohtaa, mutta tota, se instahiili saattoi kyllä särkeä sen sydämen, se luuli, että jes sain sen, nyt se kuolee, sitten mä tuun vaan ding, nousepa ylös ja lähden juoksemaan. Niin.